Thank you. En tiedä, mutta jollakin aika nätti kädi. Mietinkin, että pakko olla 4 vetoa, kun tullut tänne ylös asti. Ai saakeli, että on muuten nätti. Huhhuh. Ja vielä nuo tummennetut takavalot. Tuo on ollut kallis. Alku lämpimät. Joo. Jotta rauhassa tää eka tuntuu ihan kaverin pyörältä. Joo. Eilen tosiaan satoi vettä alku päivästä tai oikeastaan niinku jonnekin puoleen päivään asti varmaan ja vähän iltapäivällekin. Ja täällä oli vähän kosteita, mutta ei mikään ihan lölli kuitenkaan. Mut se aina tekee tähän ajeluun sen oman pienen mausteen, kun on vähän lölliä. Ei tuo missasin. Tuo on vähän outo. Jyrkkä hyppyri. Töksäytys. Joo. Tääkin ottaa vähän. Se helposti innostuu. Huomaa, että eilen on tehnyt jotain, kun kädet on aika tulessa jo nyt. Samoin oikee pakara tai takareisi. Tää on nyt ihan tälleen alkulämpiminen. Voi. Joo.